Joo, siinä on nyt näkky 7 tuntia 3 minuuttia. Oli kyllä kova juoksu. Ongelmia venäs olla mikä monenlaisia. Tähän on kylmä olo, nyt ei paljon kommenttia herut täältä, vaan hyvä nyt juoksu oli ja kova juoksu ja ylpeätä voi ja itsestämme. Kyllä. Huomenna lähdette sitten jakamaan tavaroita torille. Joo, nyt ollaan jo juoksun seuraavassa päivässä ja kohta lähdetään sinne Kiuruveen torille jakamaan sitä. Vettä sattaa, mutta lähdetään jakamaan nuorille kalastustarvikkeita ja näennäköisesti. Ja pääsponsorina on tosiaan tapahtumassa ollut Ruthless Fishing. Ne on ison määrän lahjoittanut kalastuskampetta ja lähdetään torille ja jalat on tosiaan niin tällä hetkellä niin aika kipeät. Morjesta! Morjesta! Kato, ottahan tullonko sitä? Ei oo vielä tuo sulttani tullut. Sillä lailla, mistä tämä on? Tuossa. Onko kallaa tullut? On. Tämä on tämmönen hyvän tekeväisyysprojekti. Minä ja Sukevan sulttani. Ja sitten sponsori tietenkin, niin tämä Ruthless Fishing, joka on nämä tavarat sitten niin. Se. Kolme. Myötkö sinä jikiä? En minä myötkö. Jikiä, onko näissä jikiä? Niissä on siinä jikiä. No niin. Tuosta. Tämä on minun. Tämä on. Tässä on vähän erilaista vaihtoehtoa. Lippalakkia on ja ensiapulaakkua. Ensiapulaakkua ja jikisettiä. Ja näitä on niin paljon, että annetaan isälle ensiapulaakku. Kiitos. Otappa sinä sitten tuossa jikejä, niin saat niitä. Ja sitten mitenkä me tuo ihan monipuoliseksi, niin ota sinä vaikka sitten tuosta lippalakki ja sinä on jotain muuta liikkuu. Olepa hyvä. No niin. Minäpä katson tuosta tuommoinen. Katoppa semmoinen tuttu. Tässä 15, tässä 1. Tuosta kun ajatat noita, niin kyllä niillä on varmasti. Oota, minä teen tätä kahtelen jotain mukavaa. Ei tajua. Taas lippikset mennä heti alakukarkelle. Nimeä on mun ota, kun mä katson tuota noita ikipäätä, että pääsee tuota opettelemaan. Olepa hyvä, nyt pääset opettelemaan. Olepa hyvä. No niin. Terve. Tiellä niitä oosin. Puussukkata. Puussukkata vähän, niin. Onko niitä? Joo, olepa hyvä. No niin, siitä. Olepa hyvä. Siinä antaako ne Elsallekin? Piitti, no piittähän se Katoppa Elsa, nyt saa tuosta. No niin. Antaako kiitos? Onne, olepa hyvä. Morjesta. Homma teille kyllä ihan. Joo, joo, no kyllä se niinku ei varmasti ehkä muulle ole tullut lähettä, mutta aina kun joku teema. Kyllä. Tullako se itse? Teema, joo. Mä oon nämä teemahommat hauski, että ne ainakin pistää sitä yrittämään kahta kauhean. Kyllä.
Joo, tiellä ei hirveästi ennen ottamaan. Ikipäätä on jäljellä ja... Et oo sinä. Olepa hyvä. Tuo verran jää vielä ikipäätä, jää vähän jäljelle. Niitä voi jää vielä sitten jossain vaiheessa jaella, mutta semmonen 70, oliko 75 säkkiä meni tavarata. Kiitos Ruthless Fishingille tosiaan, ja siinä on Ruthless Fishingin venekki. Ruthless Fishingiltä hankittu Alumacraftin vene, että Joonas Bändin ja Köresarin kautta suopi näitä tämän näköisiä venneitä. Ja tuota, kiitos pojille, ja nyt on saatu operaatio päätökseen 60 kilometrin juoksu, ja hyvän tekeväisyys mielessä sitten lapsille, nuorille jaettiin kalastustarvikkeita ja näin. Ei muuta kuin lopetellaan näihin kiviä tunnille.